Miten päin se oikein tulee? No vittu poika. Tulee ihan päin helvettiä, tämän takia se vetää niin kovin. Jumalauta. Vittu aika moppo. Pysy nyt siinä asennossa ja tuu tänne asti. Perkele. Vittu, et on muuten aika jörrö. Jörrön hauki, jörrö. Ei. Jesse tulee pyrstöön. Ei vittu. Ei jumala. Se on selkä evästä kiinni, vittu. Tuttu haavi, vittu! Jumalauta! Vittu tänne päin nyt! Se on selästä kiinni! Se on selkä vittu! Jes, jes, jes! Oi vittu varmast kutoon! Ainakin! Ai jumala! Passi! Vittu miten se on kiinni! Ei jumalauta! Vittu se on ihmisen ympäri vaan! Niin, ja kato mistä kiinni. Ei jumalauta. On... Vittu, on tää... Vittu kutone. On varmasti kutone, jos ei se ei. Ei saatana. Aika messevä molo. Messevä molotusnäjä. Perkele! Ai ei tule. Just kun kerättiin manaama. Ei tuukko myö ollaan. Ei tuu. Ei perkele. Ei tuukko myö ollaan mukaan. Vittu, tää on karhukokoinen vittu. Auki! Paska, mikä vittu! Se pitää saada punnitukseen. Nyt hevon vittuu tästä, kun eihän tuota saa tengiltä. Tää reissu on nähty. Eihän tuomaan savustuspönttöön vittu, se on mun suuri ongelma. Ei jumalauta, vittu tällä on me isoja haukisaa. Ei ole.